YouTube. Tässä on Suomen Kennelin tuoli. Tänään perjantai 22. lokakuuta 2021 vuonna. Myrskyää, taivas itkee ja niin itkee myöskin Suomen Kennelin. Suomen Kennelin puhuu nyt paperista. Valitettavasti jouduin kirjoittamaan, mitä aion nyt sanoa YouTubessa tässä sekä TikTok uudessa tämmöisessä sosiaalisessa mediassa. Joo, mutta koska täällä näin sataa kovasti täällä ja on tämmöistä kolkkoa, tuulee myrskyää, niin siirryn tuohon rapun lehtikasan päälle lepäämään. Heitän sateenvarjoni sinne perkele, se on siellä. Katsokaa nytte. Joo, kyllä. Onko täällä ihanaa? Kyllä täällä on. Ihminen sopeutuu mihin tahansa. Olen asunut palatseissa, olen asunut ties missä. Aina kodissa. Okei, täällä on paperi. Tässä on kolme paperia, mitkä kyhäsin juuri äsken kynällä. Aidolla kynällä paperille nimenomaan, mikä on kirjoittajan tehtävä, Jari Tervo, ei pelkurin tehtävä. Okei. Tämä teksti on rumaa. Ruma, minulla on ollut aina huono käsiala. Opettaja aikoinaan sanoi koulussa, sinä olet loistava kirjoittaja, Timo, mutta käsialasi on niin surkea, sinulle ei voi antaa kymppiä. Sain aina vain kirjoittamisesta ysejä. Tällaista se oli elämä Timo-pojalla aikoinaan, ja tänään se on tätä. Elikkä joudun nyt lukemaan teille tätä paperossia. 22.10.21 perjantaina, että siinä tämä on valitettavaa, että joudun suomeksi. Olen harjoitellut tässä vasta vuoden verran englantia. En osaa englanniksi puhua, enkä paljon muutenkaan osaa puhua, kyllä. Mutta päihitän Yleisradion toimittajat mennen tullen. Aikoinaan tämä legenda Niilo Tarvajärvi sanoi minulle, kun tein hänestä ohjelman, joka on sensuroitu Ylen toimesta. Hän sanoi minulle, Timo, sinusta tulee hyvä toimittaja. Minä olin pelkkä freelancer, autonkuljettaja. Okei, mutta se siitä. Eli luen tämän nyt tässä sitten teille. Terve! Tänään on perjantai 22. lokakuuta vuosi 2021. Kari Tapio, laulaja, hän on kuollut, hän on taivaan enkeli, laulaa siellä nykyään. Hän syntyi 22. marraskuuta. Idolini numero 1, John F. Kennedy, josta nimenikin on Suomen Kennedy. Hänet murhattiin 22. marraskuuta. Samana päivänä, kun Kari Tapio oli syntynyt, mutta eri vuonna. Okei, jatketaan, että ei tule turhan pitkää tätä videota sitten. Joo, siinä päivänä, kun John F. Kennedy murhattiin, syntyi Suomeen Suomen Kennedy. Se oli minä, Timo Perttilä. Timo K. Perttilä on Suomen ainoa, maailman ainoa Suomen Kennedy. En ole turhaan Suomen Kennedy, voin vakuuttaa teille. Ja taivas enkeli John F. Kennedy on minun sisälläni, sielunsa osa ainakin.
Tänään myrskyä sataa pimeetä. Timo, Suomen Kennedy on myös hyvin pahalla mielellä. Suomen poliisi, valtion Suomen Yle, Helsingin Hesan HS on sanomalehti, valtalehti. Kaikki muut Suomen mediat, ovat pettäneet omat alkuperäiset arvonsa totuuden. Väittävät olevansa totuusmedia. Ovat unohtaneet arvonsa totuuden. Timo, Suomen Kennedy on Suomen numero yksi, kun puhumme totuudesta. Olen totuuden rakastaja yksi. Suomen Kennedy on totuus. Se oli eka sivu. Käännetään nyt sitä. Vähän hankalaa. Joo, kyllä. On tää vähän hankalaa tässä. Vedetään tää paperi tänne maahan vaikka. Sopiiko näin? Joo, minäkin oon täällä. No en tuu kovaa nyt. En oo käynyt pesulla. En oo ehtinyt peseä hampaita en mitään tämän paskan takia. Joo, elikkä, no mä nousen tässä ylös, en minä oo mikään laiskamaton niin kuin nämä mediat ja poliisi. Elikkä, miten tää nyt tulee? Nyt tää, kääntykö tämä toistepäin? No joka tapauksessa, tää on, sinne päin se menee, niin, siellähän se paperi on. Eli tänään Timo Perttilä, Suomen Kennedy kysyy, saako Suomessa uhata, puukottaa ihminen? Saako Suomessa puukottaa ihmisen? Tarkoitan julkista uhkausta, joka on kirjoitettu henkilölle, joka tahdotaan puukottaa tavista tavallista ihmistä. Saa uhata vapaasti, siitä ei joudu linnaan vankilaan. Suomen Kennedy oli kuntavaalit 2021, eli tänä vuonna virallisena ehdokkaana, kun minut uhattiin tappaa puukottamalla. Ei siis mitään ihanaa vaaliehdokkaalle. Ilmoitin tästä netissä, somessa, joka tuutissa. Suomen poliisi, Yle, HS, media kyllä huomaavat, kun julkimoa vihapuhetaan, siis puhutaan vihaisesti. Timon puukotus ei kiinnosta. Saako Suomi nimisessä valtiossa uhata tappaa puukottamalla ihminen? Suomen Kennedy on tätä mieltä. Taviksen tappouhkaus on sallittu. Pitää olla julkis, oikean poliittisen puolueen jäsen, ehdokas vaaleissa, jotta Suomen poliisi, Yle, Helsingin Sanomat, media kiinnostuvat ottamaan todesta myös pienen ihmisen kohtaaman tappouhkauksen. Lopuksi tahdon sanoa, Suomi on mätä valtio. Suomi on mätä valtio. Minä olen Suomen Kennedy, Timo K. Perttilä, Timo Perttilä. Se on tässä.